Tactic Games aloitti toimintansa vuonna 1967. Aloitimme yhden pelin eli Gimple-pelin valmistamisen. Peliä valmistimme autotallissa ja siitä yritys on kehittynyt asteittain niin, että tänä päivänä työllistämme ympäri maailmaa yli 200 ihmistä. Pääosa kuitenkin henkilökunnasta on täällä Porissa, jossa myöskin tehdas sijaitsee. Lautapelit ovat meidän ylinliiketoimintaamme ja olemme tehneet sitä jo lähes 50 vuotta. Keskeinen osa työtämme on jatkuva tuotekehitys. Tuotekehitys tuotteille, jonka lopputulemana ja tarkoituksena on tuottaa kuluttajille ainutlaatuinen pelielämys. Lautapelien kilpailuetu on se, että lautapeliä pelattaessa ihmiset ovat aidosti yhdessä. Mutta digitaalisuus on tullut jäädäkseen ja se kasvaa ja valtaa markkinoita. Digitaalisten applikaatioiden rooli meille lautapeleissä on se, että me voimme niiden avulla tuottaa lisäarvoa lautapeleihin. Uusia elementtejä, ominaisuuksia, lisäkysymyksiä, videoita, musiikkia, voidaan käyttää elektronista spinneriä. Näemme digitaaliset pelit pikemminkin liittolaisena ja lautapeliä lisäarvottavana asiana tekijänä. Jotta pystymme vastaamaan kuluttajien vaateeseen edullisiin hintoihin, meidän oli löydettävä joku muu keino. Ja yksi keino oli se, että alettiin automatisoimaan voimakkaasti tuotantoa hankkimalla robotteja, automaattisia järjestelmiä, kuljettimia ja muita järjestelmiä, jotka tehosti sitä tuotantoa niin, että pystymme kilpailemaan myöskin halpatuotantoa vastaan. Ja tänä päivänä tilanne on se, että me pystytään tuottamaan samoilla hinnoilla tuotteita, mitä esimerkiksi meidän kilpailijat Kiinasta. Robotit myöskin tekevät tehtäviä, joita käsin ei voisi tehdä, kuten esimerkiksi lavaamista korkealle. 2,5 metriä korkea lava on mahdoton tehdä ilman automaattiavusteista työtä. Tämän johdosta investoimme jatkuvasti uusiin menetelmiin, kuten esimerkiksi tällä hetkellä. Meillä on rakentumassa uusi korkeavarasto, joka on täysin automaattinen, jossa robotti toimii 24H-periaatteella. Näillä menetelmillä pyrimme vastaamaan tulevaisuuden haasteisiin. Haluamme toimia perheyrityksenä täällä Porissa. Ja koska Pori on kaukana meidän päämarkkinoista, meidän on kehitettävä toimintaamme siten, että olemme paras mahdollinen toimittaja maailmassa.